oikein hyvää sunnuntaita. Yksi joukkue, monta tarinaa tänään. Saku Westerinen vieraana. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Saku, sulla on ikää 22 vuotta, niin milloin aloitit jääkiekon ja miksi? On siitä jo aikaa. Mitäköhän se olisi? Olisiko viien paikkeilla? Luultavasti olisiko ollut, että silloinen hyvä kaveri ja hänen äitinsä, mutta sitten otti mukaan reeneihin ja eka treenit vedettiin ihan pelkät luistimet jalassa, mutta sitten siitä eteenpäin niin heti innostuttiin ja piti lähteä kamoja ostelemaan. Sä oot syntynyt Siilijärvellä, niin tapahtuuko tämä juttu Siilijärvellä? Joo, kyllä, tarkalleen siellä Toivolassa Tuplajäellä. Niin, mitä tarkoittaa Tuplajäellä? Siellä on niinku kaksi jäätä vierekkäin. Mutta jos sä oot tullut 5, niin oliko se siis saman tien menoa, eli oliko sulla muita lajeja silloin junnuna? Nyt en ihan tarkalleen muista, mutta jalkapallo on ainakin pelannut silloin joskus siinä paikkeilla kanssa, että nuorempana tuli jalkapallo ja jääkiekkoa pelattua silleen niin kuin, tai harrastettua. Ja muistatko kuinka pitkään sitten siellä Siilijärvellä vietit, pelasit siellä siis junnuna pelit? Joo. Kyllä. Mikäs se on Siilijärven kiekko seuraa? Ei, se on ihan Kalpa pohjoinen. Okei. Okay. Siellä oli Kalpa etelä ja Kalpa pohjoinen. Ja se pohjoinen tuli sinne Siilijärven puolelle ja siinä, mitkä tämä asui Kuopion keskustan lähellä, niin nekin yleensä tuli sinne pohjoiseen. Ja sitten siellä oli vähän etelämpänä oli sitten noin Kuopion eteläjoukkoja. Joo, anteeksi tietämättömyyttä, niin mä en nimittäin tiedä, kuinka kaukana Siilijärven Kuopiosta on. No siinä on 200 kilsaa, olisiko? Okei, eli Kalpa on siis sinun joukkueesi. Kyllä. No minkälaisia, oliko jotain sellaisia nuorella miehellä sellaisia idoleita tai suosikkipelaajia silloin ihan pikkusena? No kyllähän se Kimmo Timonen oli sieltä Kuopiosta, kun sekin on lähtöisin, niin sitä tuli aika tarkkaan seurattua pienempänä. Että. No mikä sut vei sitten puolustajaksi? Jaa. Oliko heti alusta asti pakki? Oisinkohan ollut. Maalivahtina aina kun oli kiertokamat joukkueessa, niin silloin tällöin tuli maalissakin käytyä, että se oli siistiä siihen aikaan, kun pääsi aina maaliin välillä peleihin. Mutta onneksi ei sitten maalivahtia kummiskaan tullut, että en usko, että olisi tässä tällä hetkellä, jos maalivahdiksi olisi ruvennut. Niin, no mutta sä vedit Kalpassa siis kaikki juniorivuodet ja sama olit U16, U18 ja U20 maajoukkueessakin, eli sielläkin tuli pelejä. Missä vaiheessa tuo harrastus muuttui sillä tavalla vakavasti otettavaksi? No kyllä mä sanon sitten niin kuin B-junnujen jälkeen. Et B-junnujen jälkeen lähdin sinne Kanadan juniorisarjoihin pelaamaan, niin siinä sitten tuli, että sitä niin kuin halusi siihen keskittyä ja panostaa. Ja silloin pääsi just maajoukkueen mukaan, niin sitten vähän rupesi tajuamaan sitä, että no perhana, että sehän luonnistuukin ihan hyvin tuo jääkiekko tällä hetkellä ja kiinnostaa paljon. Niin, niin miten tämä reitti sinne Kanadaan? Mä tsekkasin tämän lyhenteen Quebec Major Junior Hockey League, Charlotte Islanders, whatever, miten tie vei sinne? Oliko joku suhteita vai oliko joku koulujuttu vai miten tämä? No, kausi meni hyvin siinä B-junnoissa ja just pääsi maajoukkoissa käymään. Meillä taisi olla turnaus silloin tuolla Pohjois-Amerikan puolella. Mm. Ja sinne tulee sitten noita just juniorisarjojen scoutteja katsomaan. Ja sitten sieltä oltiin yhteydessä, että haluaisivat, että tulisin pelaamaan. Ja sielläkin on niinku varaustilaisuus sitten, missä niinku eurooppalaisia varataan sinne. Ja no sitten ensin tuli USHL:n puolelle tuonne Jenkkeihin tuli ensin varaus. Ja sitten ruvettiin miettimään sitä vaihtoehtoa. Ja sitten siitä pari viikkoa myöhemmin oli tuo CHL-drafti, niin sitten tuli draftaus sinne kanssa, niin sitten se oli siinä vaiheessa aika selkeä, että sitten lähdetään sinne suuntaamaan. Ja tämä alue, missä sä olit, oli englanninkielinen alue. Mitä jos olisi ollut ranskankielinen alue? En tiedä, kyllä rupesi ottamaan päähän jo. Oli muutama ranskankielinen pelaaja joukkueessa, ne ei sitten muuta puhunutkaan kuin ranskaa, niin kyllä se jo alkoi tulla korvista ulos siinä vaiheessa. Että niin, se on jännä. Todettiin tuossa ennen kuin aloitettiin, että ranskankieliset siellä Kanadassa, niin ihan oikeasti ne ei osaa puhua englantia. Joo, ne on siis ihan lasten kengissä niiden englannin kielen taidot, että mullakin oli niinku parempi kuin jollakin muilla, että meilläkin sitten treidattiin sieltä ranskankieliseltä alueelta pelaajia meille, ja sitten siellä tuli yksi pelaaja, joka ei puhunut ollenkaan englantia. Mm. Että se on niinku. No minkälainen sun englanti oli, kun sä lähdit sinne?
No mä oon ollut itse asiassa aika hyvä Englannissa aina, että niinku, ysiä saanut yleensä kouluarvosanoissa ja sitten niinku, alkuhan se tietenkin jännitti puhua, mutta sitten kun se alkoi jännityksen yli pääsi, niin sitten se rupesi luonnistumaan aika hyvin ja koko ajan kehittyi siinä, että se oli hyvä, että siellä ei muita suomalaisia sitten ollut. Niin. Mutta tämä oli tosiaan siis liiga eikä mikään yliopiston lätkäjuttu eikä joo, mitään sellaista. Joo, että siinä keskityttiin. Oliko siellä eurooppalaisia muuta teidän jengissä? Kaksi eurooppalaista saa olla aina joukkoissa. Mm-hmm. Mulla oli ensimmäisenä vuonna oli tsekkiläinen joukkuekaveri ja sitten toiselle vuodelle tuli semmoinen venäläis-saksalainen pelaaja. Että niiden kanssa sitten vähän enemmän kumminkin hengasi siellä, että oli kumminkin kaksi. Joo. Kaksi vaan, niin sitten erottu vähän joukosta siinä. No mites pelkästään noita runkosarjapelejä siellä tilastojen mukaan tuli 116 niin, ja pari vuotta, niin mitä toi Kanadan aika antoi sulle niin kun sekä urheilijana, jääkiekkoilijana että ihmisenä? No kyllä se opetti aika paljon just sitä, että olinkohan mä 16 vai 17, kun mä ekan kerran sinne lähdin, niin en ollut perheestä ollut erossa pitkiä aikoja, niin kyllä siinä oppi sitä, niin kuin, vaikka tosi siellä asuttiin perheessä, mutta sitten kumminkin lähtee ihan täysin tuntemattoman paikkaan ja niin kuin vieras kieli mulle. Ja, niin kyllä se niin kuin opetti siihen niin kuin yksin selviytymiseen siellä ja sitten niin kuin opetti sitä kulttuuria, mitä siellä on. Että se ei kovin paljon eroa, että aika ystävällistä porukkaa on sielläkin, niin kuin vertaa suomalaisiin ja hirmu niin kuin vastaanottavainen. Oli tunnelma, kun ekan kerran sinne meni. Mutta että kyllä siellä niin kuin nekin junnusarjapelit otetaan aika tosissaan, että se on siellä niin kuin bisnestä kumminkin, että ne on esim. Täällä A-junnut, niin ne on yleensä liigajoukkueiden alasia. Mutta ne oli niin kuin ihan yksittäisiä niin kuin organisaatioita. Oliko siellä, kuten monessa ammattilaisliigassa on, niin välillä harjoituksetkin kovempia kuin itse pelit? Eli oliko niin kuin joukkueen sisällä, vaikka ollaan frendejä, niin kauhea tappelu niistä pelipaikoista ja sitä kautta näkyvyydestä ja sitä kautta tulevaisuudesta. No joo, kyllä siellä kaikki halusi niin kuin saada itsensä näkyville, että kanadalaiset on just kovia niin kuin tekemään hommia reeneissä ja peleissä, että sen huomaa tuolla sitten kansainvälisellä tasolla, että ne on aika korkealla nuo kanadalaiset aina noissa. Että kyllä niin kuin kovaa tehtiin hommia reeneissäkin. Että pelejä oli paljon, niin kauan aikana niitä reenejä ei sitten niin paljon kuin myöskään ollut, mutta aina silloin kesän lopussa, kun sinne meni, niin aika kovasti mentiin se, oliko puolitoista kuukautta ennen kuin kausi alkoi. Että. Mutta jos käännetään niin, että ihmisenä suositteletko sinä kaikille? Vaihtoehtoja on au pair tai interrail tai vaihto-oppilas tai mikä tahansa se keino on. Tietysti vähän henkilöstä riippuu, mutta että pitäisi siinä 6-17-vuotiaana käydä tekemässä tämmöinen aikuistumisriitti jossain ulkomailla. Kyllä mä isosti suosittelen, että mulla ei ole kuin positiivisia muistoja tuolta reissulta. Että, ja mulla on paljon lähipiirissä ystäviä ja perheenjäseniä, jotka on käynyt just noissa pelaamassa tai sitten ihan vaan vaihto-oppilaana käynyt, niin kaikki on kyllä niinku tykännyt ja sanoisi, että niinku lähtisi niinku uudestaan heti vaan kun pystyisi. Ja sieltä saattaa tulla ihan elinikäisiä kavereita ympäri maailmaa. Kyllä. KK vastaan Ilves. Keskiviikkona Lumon areenalla. Kaakkois-Suomen suurimmasta kauppakeskuksesta löydät kaiken tarpeellisen saman katon alta. Yksi pysähdys. Lähes 80 liikettä. Kuutostien varrella Kouvolassa. Kauppakeskus Veturi. Kotijoukkueen kumppani Terveystalo hoitaa sekä nykyiset että tulevat huippupelaajat. Tervetuloa Terveystaloon. No miten sitten, sä olit siellä kaksi kautta, oliko mahdollisuus sitten jäädä vielä sinne päin? Joo, kyllä olisi vielä vuoden pelata siellä ja halusivatkin, että jäisin sinne. Mutta sitten täältä tarjottiin Kalpasta mulle sopimusta ja sitten meillä oli jo ekan kauan jälkeen puhetta siinä, että menenkö vielä toiseksi kaueksi sinne vai jäänkö sitten Suomeen. Mutta sitten silloin päätettiin vielä siinä vaiheessa, että menen takaisin sinne, että joo, siellä saa ainakin pelata. Ja
tuttu paikka, niin se on helpompi mennä nyt sinne. Mutta sitten toisen kauden jälkeen niin ajateltiin, että nyt on ehkä oikea aika tulla takaisin Suomeen. Ketkä ajatte? Minä ja mun agentti ja perhe. Okei. Okay. No siitä on nyt muutama vuosi aikaa, niin oliko päätös oikein? No, vai jäikö kaivelemaan jotain? Kyllä mä sanoin, että se oli oikein. Että se tuli tehtyä ja en niin kuin kadu sitä päätöstä. Joo. Että varmasti olisi ollut hyvä vaihtoehto jääkin sinne, mutta olen tehnyt oikein päätöksen. Mutta tuleeko siellä sitten joku ikä myös vastaan jossain vaiheessa? Joo, no se on, siellä saa olla 3 niin kuin yli 20-vuotiaista, eli 20, jotka täyttää niin kuin 21. Mulla olisi se 3. vuosi vielä ollut semmoinen, että mä olisin saanut pelata siellä, niin kuin, että en olisi ollut yli-ikäinen. Joo. No, kun tulit sitten takaisin Kalpaan, niin olitko tyyliltäsi kanadalaispelaaja vai kuopiolaispelaaja vai jotain siltä väliltä? No, kuinka paljon se pari vuotta muutti sua kiekkoilijana? No kyllä mä uskon, että se muutti silleen, että sai vähän semmoista kovuutta, että siellä oli aika kovaa se peli aina välillä. Että, mutta enemmän on tykännyt aina pelata just kiekon kanssa ja en välttämättä ole se kaikista niin kuin fyysisin pelaaja, mutta että varmasti sitä tuli lisää, mutta pääpiirtein luultavasti aika samanlainen pelaaja tuli takaisin, paitsi vähän kehittyneempi tietenkin. No jos katsotaan isoja pelejä, otetaan sitten miesten pelit, siis Mestistä ja Liigaa ja tällaisia, ja sitten tämä 116 peliä siellä, niin ne menee suurin piirtein tasoihin. Niin vastaappa tämmöiseen vetelään kysymykseen, iso vai pieni kaukalo? Kyllä mä sanoin, että pieni kaukalo. Ja perustelut? No se peli on paljon nopeampaa, se on sitä kautta viihdyttävämpää yleisölle, ja siellä ei niin kuin, siellä mennään eikä meinata, että se niin kuin tapahtuu kaikenlaista ja tulee niin kuin maaleja ja että välttämättä se ei ole maalivahdille mikään ehkä paras, mutta kyllä mä sanon, että pieni kaukalo on mun mielestä parempi. Kumpi kaukalo pelaajalta vaatii enemmän? No se vähän riippuu aina tilanteesta kyllä, että iso kaukalo niin tietysti joudut tekemään enemmän hommia, mutta siellä pystyt sitten vähän niin kuin peilailemaan ja mut, eli huilaamaan. Niin, ja, mutta sitten pienessä kaukalossa, niin sä oot koko ajan siinä iholla, niin sun pitää olla niin kuin koko ajan vähän silleen valppaana, että se ei pääse susta ohi. No mutta sitten sä tulit hei takaisin, ja sulla oli tosiaan Kalpassa se liigapaikka, no niitä pelejä ei kuitenkaan ihan hirveästi tullut. Joo. Ja sitten lainamieheksi Mestikseen, IPK ja sittemmin Sapkua ja Hermestä, niin oliko tämä oikea ratkaisu? No kyllä mä uskon, että se lainalle meno Mestikseen oli hyvä mulle. Että varsinkin viime kaudella, kun Kokkola meni loppukaudesta, niin siellä oli se niin iso rooli joukkueessa sitten, että pääsi pelaamaan ja tuntui, että peli kulkee ja sitä kautta sai sitten sopimuksen tänne. Ja niin siinä tuli Jarno Kultasen kultainen katse ja poimi sinut sitten niin, tänne. Kyllä. Minkälainen sulla oli vaihe, kun tämä KK selvisi, niin katsoit vähän rosteria, eli missä vaiheessa viime kaudella tiesit, että tänne tuut? Vai kesällä vasta vai? Kausi oli loppunut meillä, oliko torstai päivä, niin seuraavan viikon maanantaina olisiko ollut, kun tuli viesti sitten, että KK haluaa niin tehdä sopimuksen mun kanssa ja siitä pari viikkoa niin alkoikin reenit täällä jo, että ei siinä hirveästi kerennyt huilailla. Ja siellä tunsit Teemu Engbergin ennestä ja sittemmin Paasonvaara ja Teräväinen on sulle tuttuja. Entä muuten? Tunsitko täällä valmentajia tai muita pelaajia ollenkaan? Tai ylipäätänsä Kouvolasta ketään? No, tiesitkö missä Kouvola on? Tiesin missä Kouvola on, että just Kokkola Hermeksen kanssa tässä pysäytti aina noiden mestisfinaalien aikaa, oltiin tässä yötä. Että, mutta et ei hirveästi ollut muita tuttuja tässä joukkuessa. Että, no tietenkin Olli Salo oli meillä U20-sissä kakkoscoachina, pelutti pakit, että sieltä on tuttu, tuttu valmentaja, mutta ei taida kyllä muita olla sitten. No kun niitä ei Kalpan edustusjoukkuessa niitä liigapelejä tullut, niin alkukaudesta KK:ssa niitä tuli. Miltä se sitten, no, aina on nämä ensimmäisiä pelejä, niitä ei oikeastaan lasketa, mutta sitten kun on tuommoinen 5-10 peliä, niin sitten se todellisuus tulee esille, että ei olla enää jotakin eikä olla Mestistä, niin minkälainen tuo viime syksy liigassa
sitten, minkälaista kiekkoa se oli? Tuliko mitään yllätyksiä? Aha, äijien liigapeli. No ei tullut oikeastaan yllätyksenä hirveästi juttuja. Tietenkin se on taitavampaa ja fyysisempää kuin Mestis. Että vähän kokeneempia pelaajia on ja isompia jätkiä. Että Mestiksessä ehkä enemmän vaan mennään päättömänä kanana ympäriinsä siellä, että mennään ja... Mutta pelattiinko tuolla Kanadassa kovempaa kuin esimerkiksi Mestistä? Kun sä mainitsit aikaisemmin, että siellä oli aika kova peli. No joo, kyllä. Kyllä mä sanoin, että pelattiin. Että siellä oli niinku joka joukkueessa oli semmosia äijä, jotka vaan niinku tuli päälle. Ei yrittänytkään kiekkoa, otti pelkkää miestä aina ja siellä niinku tapeltiin aina, kun oli vaan mahdollisuus. Ja, et se oli kyllä semmoista sirkusta vähän välillä. Että, no. Mutta että hyvälle tuntui nuo ensimmäiset liigapelit tuohon, että harmi, että ne loppui nyt tältä kaudelta vähän lyhyen. Niin. Että. Mutta ehdit pelata siis 11 peliä ja tehot 0+2, 2+3, joka mua aina kiinnostaa, toi plus-miinus-tilasto. Mutta sitten 8. päivä lokakuuta itsekin satuin olla paikalla Lahdessa. Tapahtui sitten dramaattinen käänne sekä kaudessa että sun elämässä, että katsotaan mihin johtaa, mutta luistin viilsi rante. Kerro, mitä siitä tilanteesta muistat, ja tietysti oot nähnyt sen jälkikäteen videollakin kai, mutta kerro vaan. No joo, siinä. On nyt, voit demonstroida, koska käsi on siinä mukana. Niin, kaaduin siitä, pidin mailasta kiinni, se on yläkäsi mulla. Kävin taklaamassa kaveria, kaaduttiin molemmat yhtä aikaa. Ja varmaan ainakin mitä mä sitä videosta otan selvää, en muista tilannetta, mutta kaaduin siis luistimen päälle siitä ja sitten olin nousemassa ylös. En tiennyt, että mitä oli tapahtunut, mutta sitten rupesi vähän sormenpäissä kihelmöimään ja katoin nopeasti tuosta, niin tuli verta aika paljon ja sitten sen jälkeen on aika lailla niin kuin mustaa muistissa, että ei muista kyllä sitä jäällä tapahtunutta, että mitä tuossa nyt kuullut joukkuekavereilta Bonsaksenilta, että sanoi, että aika sekaisin olin siinä jäällä, että en hirveästi kuunnellut, että mitä piti tehdä, että painoin vain haavaa kädellä. Ja no sit siitä tietenkin mentiin istumaan siihen kaukolon ulkopuolelle, oltiin saatu se verenvuoto tyrehdyttyä ja otettiin ambulanssia ja sit soittelin siinä kotijoukoille, että ei tarvi huolehtia, että vielä hengissä ollaan. Ja että tajuissani pysyin koko ajan ja sitten paineltiin siitä ambulanssilla Lahteen sairaalaan ja siellä ne sitten katsoi, että puhisti sitä, siellä oli sitä hemostaattijauhetta laitettu, niin siitä puhisti ja sitten ne poltti niitä verisuonia kiinni ja mietti, että mitä tässä nyt tehdään, että lähteekö töölöön, kun siellä Lahdessa ei ollut ketään, kuka sitä osaisi leikata, että lähteekö saman tien töölöön vai meneekö vasta sitten ensi viikolle. Ne oli umpelemassa sitä sitten kiinni uudestaan ja se aukesi sitten se valtimo siitä ja rupesi taas pulputtamaan verta uudestaan ja no, sitten ne laittoi painesiteen siihen ja soitti saman tien töölöön, että no, nyt pitää mennä sinne sitten. Ja lähdettiin siitä sitten yötä vasten ajamaan ambulanssilla töölöön ja sitten meni osastolle siitä. Sitten pääsin käymään vasta suihkussa, että oli vähän likainen olo siinä pelin jälkeen kumminkin. Niin. Oli munasuojat päällä vielä. Joo, et suuri osa kamoista otettiin Lahdessa pois, mutta oli kumminkin vielä alusasut sun muut päällä siinä. Niin. No sitten yritin saada nukuttua sen, minkä pystyy, että ei siinä ihan hirveästi, olisiko kello ollut joku 3 paikkeilla, kun sinne osastolle päästiin. Ja sitten piti olla syömättä, en saanut syödä mitään, koska seuraavana aamuna oli 8 aikaan leikkaus. Ja no, yöstä nyt ei ihan hirveästi muistikuvia ole, että ei varmaan nukuttua hirveästi tullut. Kipulääkettä joutui aika paljon ottamaan sinne ja sitten leikkaukseen. Ja se kesti sen 3,5 tuntia, siinä korjattiin, saatiin kaikki korjattua ja se onnistui. Ja sitten... Sitten ensimmäinen sometuskin tuli sitten silloin. Joo. Silloin laitettiin sitten kuva someen, että kaikki on hyvin. Että selvittiin kumminkin säikähyksillä. Että... Toi oli mulle vähän uutta. Mä luulin, että luistin viilsi sinun käden, mutta sun käsi siis meni sinne kaatuneen pelaajan luistin. Joo. Niin kuin niin päin. Joo. Näin mä ainakin siis siitä videolta ja sitten just, että kaaduin vaan, niin enpä mä siinä huomannut, että se, kun semmoinen adrenaliini on siinä kumminkin kentällä, niin ei sitä heti tuntenut. Mä lasken viilsi. Tässä just, että siitä on 4 kuukautta aikaa, eli vajaa 1,5 vuotta. Pikkuhiljaa tässä, kun sua on nähnyt, niin paketti on pienentynyt ja niin edespäin. Saako kysyä, miten käsi nyt voi?
No nyt voi olosuhteiden nähden hyvin. Että käynyt Helsingissä nyt kontrollikäynneillä ja sieltä tullut aina positiivista palautetta, että miten se on lähtenyt paranemaan. Ja liikkeet alkaa jo luonnistua, että nyrkkiin menee, mutta voimaa ei vielä ole siinä. Että joo, vähän niin kuin minä. Joo. Ja pienet liikkeet on vaikeita. Mennään tuonne sun pääsisään sinne lokakuun puoleen väliin. Niin. Miten oli? Tästä vielä noustaan vai oliko tää tässä? Onko tässä ne vaihtoehdot? No kyllähän ne vaihtoehdot siinä oli, mutta kyllä mulla siitä alusta lähti ollut, kun pääsi sieltä sairaalasta pois, että kyllä tästä vielä noustaan. Niin kun tää juttuhan ei ole periaatteessa kai hirveästi sinusta kiinni, että tuleeko tosta pelikättä. Niin, no se ihan riippuen siitä hermon palautumisesta ja mitenkä sitten saa noita lihaksia taas käyttöön sieltä, että mitenkä saa sitä puristusvoimaa takaisin. No miten sun mentaalipuoli tällä hetkellä on? No välillä on vaikeampia päiviä ja tuntuu, että ei mikään, että ei etene yhtään käsi mihinkään suuntaan, että aika hidasta se on, mutta kyllä pääpiirteet on ollut aika positiivisella päällä, että saanut siitä palautettakin, että yllättävän positiivisella päällä koko ajan, että kyllä tuossa tyttöystävä auttaa kämpillä koko ajan. On niin kuin mukana, niin se on ollut iso apu ja sitten muutenkin perhe ja sitten tässä hallilla, kun on päässyt aina käymään, niin, tai nyt kun on ollut päivittäin tässä, niin siitä on suuri apu. Niin. Oot sä nyt treenannut, tai siis ootko treenannut tämän ajan, en tarkoita, että oot ollut keppi kädessä tuolla, vaan onko urheilijamieli ollut kuitenkin tämän talven koko ajan, eli no joo. Polkenut fillaria tai jotain muuta? Kyllä se aika saman tien tuli sitten, että haluaa niin kuin ratareenaamaan, kun rupesi riittämään se kotona makoilu siinä, että halusi tehdä jotain. Et heti kun vaan niin kun sai lupaa hikoilla, niin kyllä sitä sitten alettiin niin kun polkemaan pyörää ja tekemään noita kuntouttavia juttuja hallilla. Että. No mitä muuta olet sitten tehnyt, että aika on kulunut? Kun se on kuitenkin ihan toista kuin toi aktiivi niin kun, hikitreeni ja pelireissut ynnä muuta. Eli sitä aikaa on kuitenkin sulla ollut paljon enemmän. No mitä tässä nyt on voinut tehdä, että koronakin vähän rajoittaa tietenkin näitä toimia. Että nyt ollaan siis joulua kävin viettelemässä kotona ja Kuopiossa ja sitten tyttöystävän kanssa ollaan Turussa käyty. Hän opiskelee siellä ja asuu siellä, niin ollaan Turussa käyty muutamia viikonloppuja tuossa ja alkuun oltiin vähän pidempiä aikoja siellä kanssa, että ei oltu tässä Kouvolassa niin paljon. Mutta että kaiken näköistä mitä aina keksii, yrittää välillä kutsua kavereita käymään tuossa kämpillä sitten iltaisin just. Sulla on optio ensi kaudesta. Kyllä. Eli tässä ollaan niin sanotusti odottavalla linjalla varmasti organisaatio ja sinä ja aikaa nyt on kulunut se 4 kuukautta, eli tässä odotellaan. Mikä sulla on, niin kuin, menikö sulla, tai tuliko sulla erilaisia nyt vaihtoehtoja sitten sun tulevaisuuden suunnitelmista, jos ajatellaan nyt vaikka lähintä 5 vuotta? Et ymmärtääkseni olit täysillä, tai olet edelleenkin täysillä jääkiekkoilija ja seuraavat 10-15 vuotta menee kiekon kanssa, mutta tämä, mitä sattuu, niin varmasti laittuu sut miettimään nyt on toista vaihtoehtoa. No joo, kyllä se alusta lähtien heti, kun lääkäriltä kuuli. Ja lääkäri siinä itsekin sanoi, että kannattaa sitten nyt miettiä muitakin vaihtoehtoja. Niin, on tässä tullut mietittyä, että mitä kiinnostaisi tehdä, jos tästä jääkiekosta nyt ei sitten tulisikaan enää mitään. Että mikä kiinnostaisi sitten, niin että jotain pitäisi opiskella varmasti, mutta en ole vielä tullut mihinkään päätökseen, että mikä se kiinnostaisi ja että minkälainen työ olisi sitten toinen vaihtoehto, mutta nyt mennään siinä uskossa, että tästä vielä saadaan pelikäsi ja päästään pelaamaan. Hei Saku, hienoa, että tulit juttelemaan ja toivomme varmasti kaikki, tai toivommekin pelkkää hyvää, että sut nähdään viimeistään syksynä jo heti avauksessa pelipaita päälle. Kiitoksia. Kiitoksia.